Ei mahu! Vaihe päälle. Tulee meinaa sitten muille. Nyt on pojat tääkin korkeasti. Se on niin rikkeä se pari. Kellon tussia aletaan kerää nimiä varsin. Rikki mikä rikki? Okay, thanks everyone. Yeah, you're welcome. Hey, thanks to you also. Ei oo tukki. No teollisuusvakoilu ei oo tämä. Teollisuusvakoilu. Iris. Hoidat. Oh. Oi vittu. Kurkkuun. Tuliko hiki? Kiitos. Kyllä tuli. Mä pistän tää YouTubeen. Ai se. Näytä käsiäs vähän. Se on ralliverta toi. Sillä lailla. Pienet. Mistä sä työnsit kun sä tommoset? Ei vittu kaadun tuohon. Jaa sä nuppasit. No. Vittu. Vittu ottaa pumppu. Missä se toinen mopo? Mikko vähän meni. Mä vien tän vittuun kun tänne tulee auto. Ota toi. No on tullut. Tää voi tulla vielä täyteen autoja tää. Ei vittu mistään. Tää nurkka. Kato sulla vielä pystyssä. Tää mennään tuolla. Se on mun pystyssä. Siellä sun järjetä kivikko heepu. Se on tussi. Tää ei oo kive vai? Onneja. Joo just. Joo. Johanna tuo minä.